Joo, se... Miltä tuntuu? Nyt on toivottavasti se päivä, kun mä viimeinkin pääsen ajamaan tällä Yamahalla. Viimeksi tähän tein öljynvaihon ja vaihon tulupan ja se ei oikein tahtonut silti käydä kauhean hyvin. No mä käytin sitä kaasuttimen irti ja putsasin sen ja... Sitten kun olin laittamassa kaasutinta kaasin nippuun, niin huomasin siinä tuossa kaasuttimen päällä on semmonen vipu, joka ilmeisesti on tämmönen hot start-vipu. Eli vähän niinku käänteinen ryyppy. Se antaa enemmän ilmaa silloin kun moottori on lämmin. Se helpommin käynnistyy kuumana. Niin se hot start-vipu ei ilmeisesti ole mennyt ihan pohjaan tai ihan niinku kiinni. Siinä on semmonen läpivientikumi, minkä päälle se jäi niinku kantamaan. Se oli huonosti se kumi kiinni, en tiedä onko se edes oikea kumi siihen, se näyttää vähän jännältä. Eli se on ilmeisesti aina vähän sieltä haukannut ilmaa ylimääräistä sieltä. Mahdollisesti sen takia ei ole sitten kauhean hyvin kylmänä lähtenyt käyntiin ja ei ole sitten käynytkään kauhean hyvin, kun se on saanut liikaa ilmaa. Poksahti tuo kytkinvaijeri poikki. Siihen on tilattu uusi vaijeri ja pannaan se siihen paikalleen. Ja... Oho. Sitten toivottavasti päästään jo ajamaan. Vähän jo polttelis. Nyt mua jännittää ihan tosissaan. Ensimmäiset startit remontin jälkeen. Ryyppy päälle ja pari kertaa tosta suihkautetaan ja tyhjäkäyntiä vähän isommalle. Nyt se savuttaa. Mistä se? Mitä se onkin? Joo, siellä sullaa tämmönen joku. Pitääkö hakkea vettä? Ei. Nyt työ palaamaan. Miksi tuo oli tuo? Tuossa tuo. Ei kato, kytki ei toimi. Nyt se on vapaalla, mutta tuo ei kytki jostain syystä toimi. Pitääkö se laittaa vielä käyntiin? Vähän tällä nyt uskalla lähteä ajamaan, kun ei kytkin toimi. No kyllä tää nyt rupes. Tää kytki ainakin vähän. Kun se vaan, että se on käytön puutetta. Joo, kyllä sen... Pitäisikö mun uskaltaa nyt sitten lähteä ajamaan? Voinko mä voihan sitä nyt aina kaatua. Kyllä se nyt toimii. Kyllä se yhtäkkiä toimii. Sillä lähdettä ajaa. No mä kokeilen. Mua jännittää.
Siellä on niin pehmeä, ei se pysty ajamaan tuolla. Kärisittekö? No. Oi. Miltä tuntuu? Aika hullu peli. En mä uskaltanut ajaa kuin ykköselle. Joo, meinasitko sä kaatua? No joo, tässä on aika äkäiset nämä etujarrat. No mä painoin etujarraa. Ehkä tää pitää tuota takajarraa avata että... Vähän kakkaa lenteli, kun ajelit. Niinkö? Joo. On tässä vähän tehuakin. On aika Semmoinen kilpailu. No tappovehe. tää on kyllä kilpavehe. Pitäisikö meidän vaihtaa se vähän Ei, kyllä kevyempää? se tästä Kevyempi. tuota Kilpapomoni on kilpapomo, niin on. Mikä moposi sulla? mopo. No sulla on Huhhuh. mopo. Kyllä se kun oppii tätä käsittelemään, niin Niin. Meinaatko sä käydä? totta kai mä käyn. Sinne meni. Ei tohon vapaata löytyy. Okei. No tää käy aika korkeilla kerroksilla. Aika raskasta. Tuntuu käsisekö pitää kauhosta kankia kiinni. Kyllä sekö sitä niinku oppii häntläämään ja tää oli ensimmäinen kerta. Mä käyn joka päivä kuulettuna pyörättää. On aika raju peli. Ei vitsi. Näin ensikertalaisille tämmönen. Tai eiköhän se siitä kun käy ajellen. Ei vitsi. Hullu peli. Mut nyt se toimii ja mutta kun kovaa aju. Nyt täytyy vähän hengähtää ja sen verran tuli adrenaliinia tosta ne